No ei, se ei taida olla kuin vasta puolella. Vähän näyttää synkältä meidän tahdon. Se on nyt selkeä merkki. Jonne. Tuuli. There we are. Matkalla. Me aletaan olla kuulemma perillä. Tai eipä nä. Kato mikä kutos. Näin. Olisiko nyt paremmat? Eipä. Menee toi eka raja. Mut eihän se oo, kun se jatkuu se vuori alas saakka. Ui, toivottavasti sai kuva. Mitä ei näin kaikkiin keksi? Näin onkin onkaan apu. Mä en koko ajan nää tiedä. Mäkään enää. Ei oo. Siinäkin kaveri. Sori.